voittamaan sen jälkeen 58-20 Matti Ressi. Kotijoukkueen parhaana pelaajana tänään palkitaan 20 VMS-pukkia Tohtorin alueen pelaaja Matti Ressi. Kauden 2017-18 divari on päättynyt. Palkinnon luovuttaa Salibandyliiton pääsarjapäällikkö Jyrki Pahjanen. Divarin mestari 2018 vuorokausia Salibandy liigaa on FPT Maru. Divarin kohta saapuvan valtaa Matteen we'll be right back.
käsi nyt. Tässä voi tulla joku väärin käsi. Kyssi jos et joka sanoi ilman sen, fucki käsi nyt. Mulla on pöytä ja täältä lasi nyt. Vaatin rytmiä, joka sekä Jones siin nyt. Vielä hetki ja sitten vedä tärppää nyt. Halliina paikkoilasi nyt. Ei, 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 ei,